No niin, ja tervetuloa KTP:n tiedotustilaisuuteen, ja täällä nyt julkaistaan Mattias Lindforsin jatkosopimus, joka on vuosimallia 2 vuotta. Mukavaa, että jatkat raitapaidoissa, ja mitkä fiilikset sopparin suhteen? Hyvät fiilikset, kyllä se oli 2 vuotta sitten, kun teki edellisen sopimuksen, niin kyllä se oli tavoite oli nostaa sen aikaan veikkausliigaa, ja se tavoite tuli täyteen, ja nyt on kirjattu uusi 2 vuoden jatko ja nyt on sitä uudet tavoitteet sekä joukkueena ja henkilökohtaisesti. Hyvät on fiilikset, tosi odottavasti. Miten toi liiganousu, niin vaikuttiko se näihin neuvotteluihin millä muotoa, että oliko kyselyjä muista suurseuroista? No siinä nyt ei väliä, onko se ollut kyselyt muualta, mutta totta kai se vähän vaikutti, että nousti. Että se oli niinku helppo päätös siinä vaiheessa niinku jäädä tänne niinku aikaisemmin. Olen jutellut, että se ei ollut se, että veikkausliiga on pakko pelaa. Että mä tykkään olla Kotkas ja mun mielestä ne on niinku, valmennus on hyvä ja joukkoja tänne on tosi hyvä ja siitä on hyvä lähteä rakentaa. Niin, kuinka suuri asia toi on, että on tutut kuviot ja tuttu sapluuna ja pelipaikka ja kaikki tavallaan tuttu, niin onko se niinku kuin suuressa roolissa? No siis onhan, no siis vaikeatahan se on aina mennä uuteen paikkaan. Ja siinä menee hetki, että sä opit niinku seuran tavoille tai joukkueen tavoille. Tuttu paikka ja tutut valmentajat ja pelaatkin aika lailla tuttuja, niin se on ihan hyvä paikka olla sinulle. Kyllä, ja lähes oma junnuhan siellä talo ole jo, että joukkueen kokeneita kaartiin ja ikä vasta 23 hyvä. Vuotta. Ja oliko 5 vai 6 vuosi nyt lähtee tästä näin? Niin, 5 vuosi. Miten sä oot niinku sopeutunut tänne Kotkaan tai kotiutunut näin hyvin, että ei enää täältä lähde minne kulmallakaan? Miten mä oon sopeutunut? No hyvinhän mä oon sopeutunut. Mä sopeudun aika lailla kaikkialla hyvin. Ettei se... Ei mä tykkään siis, tykkään kaupungista, seurasta siis ylipäätään se, että se on paljon ihmisiä, jotka niinku tekee töitä seuralle ja se niinku näkyy siinä kaikessa tekemisessä, se on niinku tosi tärkeää. Niille ihmisille ja mun mielestä niinku Kotka kaupunki se on niinku tää on kiva pelaa jalkapallon niin sanotusti. Kyllä. Itä-Hesasta itärannikolle. Ja Jukka Vilkki, muitakin uutisia tänään kerrottavana voit hieman valottaa, eli kakkoscoachi julkaistaan, eli Liivo Leetma 1-vuotinen sopimus. Kerrotko hieman tästä? Joo, Arkon avuksi tietysti. Liivo tulee ja Ossi menetettiin Käpylään Itä-Helsinkiin, vai Helsinkiin, niin sitten Arkon kanssa keskustelujen kautta, niin hän halusi Liivon tänne ja nyt ollaan allekirjoitettu vuoden sopimus ja Liivo aloittaa sitten heti tammikuun alussa täällä valmennustiimissä. Ja vanhempi porukka muistaakin Liivon myöskin pelaajana täältä vokaaliajoilta, oli 2 vuotta täällä pelaamassa, niin minkälainen kakkoscoachi me saadaan Liivon myötä? No pelaajana tietysti oli sellainen työmyyrä, tosin aika paljon loukkaantuneen taisi olla silloin 2 vuotta, mutta mitä nyt Arkon kanssa on keskustellut ja Arko, tietysti Arko valitsee sitten lähimmät työkaverinsa ja se oli niin silleen, että se homma toimii, niin varmasti homma jatkuu yhtä intensiivisesti kuin Ossin kanssa oli. Kyllä. Oletko Matias sinä tavannut Liivoa jo, että onko mitään kommenttia hänestä? Oon tavannut Liivon. On no, vähän siis vaikea sanoa, mutta mitä mä oon aikaan jutellut, niin tosi vaativa ja niin kuin löytyy auktoriteettiin ja saa niin sapuun näkyy toimimaan. Kyllä mä odotan kanssa innoa hänen kanssa keskustelua ja työntekoa. Kyllä hänen habitus kyllä herättää auktoriteettia ainakin. Kyllä. Ja tosiaan Liivo nyt 2 otteeseen tässä syksyn aikana kävi täällä tutustumassa seuraaja joukkueeseen. Tietää mihin on tulossa. Kyllä. Ja tosiaan niin kuin Ossin myötä hän oli semmoinen kävelevä tietopankki ja taktiikka velho, niin minkälaisia ominaisuuksia sitten Liivo tuo meille, että löytyykö sellaista taktista, spesifistä osaamista ja tällaista hienoa XG-futis-analytiikkaa? No ei varmaan ihan ehkä vähän se muuttuu sillä lailla, että se ei ihan samalla tavalla
ole yhtä elohirjo kuin Ossi oli, mutta varmasti tietotaitoa ja ehkä rauhallisuutta siihen tuo lisää ja analyyttistä. Luulen, että hyvä pari Arkolle. Kyllä. Ottaako Siivo myös Junnu puolta vastuulle? No siis, ei suoraan sano vastuulle, mutta tulee olemaan siinä jollain tavalla mukana. Näin on sovittu. Ei mitään vastuuvalmennuksia, mutta tulee myös osallistumaan sen junioritoiminnan kehittämiseen. Ja toimittaja on hyvä ja esittää kans kysymyksiä. Ossihan oli aika paljon siinä Junnu puolella mukana. Niin millä, ja jos Liivo ei ole yhtä paljon, niin millä te paikkaatte tämän aukon? No se on tietysti ehkä enemmän, että juniorit sitten paikkaa se. Mä olen seurannut, niin sinne on tullut itse asiassa uusia päätoimisia valmentajakin. Vasta palkattu ihan Portugalista. Henri Kue joku, en muista nyt ihan lukunimeä tarkemmin, mutta on jo sitä aukkoa paikattu. Kuka siellä osaa sanoa asiasta jotain? Puheenjohtaja tai sitten Hyppösen Janne, Paarisalon Mikko puheenjohtaja. Varmaan Janne on ehkä oikea henkilö siellä sitten kertomaan siitä. Täällä on nyt, olisitko nyt ensimmäinen vai toinen uusi sopimus? No niin, toinen. Niin, joo. Niin, kymmenkunta on näitä jatkavia sopimuksia. Joo, niin niitä arvoin tosiaan. Niin, mitä tämän jälkeen? Seuraavia pelaajia tässä näin. Tietysti neuvottelut käy kuumina. Ja tarjokkaita on kyllä vaikka kuinka paljon. Niin Arkolle, kun Judelle ja mullekin, niin WhatsAppit ja sähköpostit paukkuu koko ajan. Illat menee rattoisesti niitä selaillessa. Ei tässä hengenä, tai ensin katsotaan nyt tämä oma ryhmä. Viime kauden joukkueesta, ketä haluaa ja ketä halutaan jatkaa. Ja sitten niin kuin nämä kotkalaiset taustaiset paluumuuttajat, niin kuin Tarvonen nyt jo saatiin kotiin, niin sitten katsotaan näitä muita. Laaksonen, Tamminen, Akselilla. Niin teillä oli Juden puheiden mukaan sellainen diili, että pelaajat, jotka oli viime keväänä, niin saa halutessaan jatkaa. Niin onko kuin moni on ilmoittanut, että ei halua? No kukaan ei ole ilmoittanut, että ei halua, mutta muutama on ilmoittanut, että haluaa. No hehän jatkaa teillä, jos teillä on kerran diili. No ne jatkaa. Neuvottelut käynnissä. Ketkä teillä on ilmoittanut? No Miikka Kolsi on ilmoittanut, että haluaa jatkaa. Muiden kanssa on keskustelu vielä käydessä. Miten näillä kansainvälisillä markkinoilla, niin onko nyt niin kuin ostajan markkinat, kun korona runnoo Eurooppaa, niin sieltä näitä ulkkari-alasarjalaisia taitaa tulla no, hyvillä tarjouksilla? Ainakin tarjokkaita on. On mielinmäärin, että katsotaan sieltä pitäisi sitten seuloa ne sopivimmat. Ja itse tarkoitus ei ole, että ulkomailta ottaa kaikki. Varmaan joitakin tulee ulkomailtakin. Yhteydet Espanjaan on edelleen kunnossa, että sieltä on pelimiehiä tullut. Yhteydet on Espanjaan kunnossa. Mitä Matias viime kaudella, missä menit eteenpäin ja missä ehkä sitten ensi kaudella haluat olla parempi? Missä meni eteenpäin? Kyllä se yksi asia, mikä tulee päällimmäisenä, on semmoinen niinku kentän niinku johtaminen. Että se on aika semmoinen vähän semmoista jääkymistä vaan. Että kyllä se on aika paljon vastuuta niinku olla niinku joukkueen niinku se johtaja tänä vuonna Daven jälkeen. Mutta se on ehkä yksi semmoinen, mikä päällimmäisenä on. Missä pitäisi parantaa, niin no, mä oon sitä mieltä, että kaikessa voi aina parantaa. Ja niin kuin, kehityskohtia on paljon ja niitä lähdetään parantamaan. Miten näet on ykkösen ja liigan välisen tasoeron, että
just tuosta, mitä nyt vähän jatkoa tuon äskeiseen kysymykseen, mitä pitää parantaa, että pärjäät liigassa, että ykkösessä on eliittiä, mutta että millä nostaa liigan eliittiä, että onko pelkästään tempo? On siis varmaan, tempo tulee olemaan yksi asia, mikä on niinku, tulee olemaan pieni niinku, semmoinen, että sitä pitää tietenkin kehittää, mutta se tulee mun mielestä pelien pelaamisella, ei sitä voi, se vaan niinku, lähde yhtäkkiä. Että mä kehitän tempoa nyt. Se tulee enemmän sen pelin kautta ja kyllä siis mä uskon, että mä oon kokonaisvaltaisesti niinku tarpeeksi hyvä pelaaja, että kyllä mä tuun pärjää veikkausliigassa. Ja se, että kyllä, se on tietenkin tärkeää, että pitää olla työnteko ja halu siihen, että halu menee eteenpäin. Ja itseluottamus. Kyllä, sitä on aina. Se on ollut tommonen kentämonitoimimies, jos saisit päättää itse, mikä on sun se paras paikka, missä sä ai ikuinen kysymys. Kyllä. Kyllä se on se Limbergin rooli, mitä tuossa pelasi loppukaudesta enemmän. Että se on. Tietenkin kaikki loukkaantumiset viime kauden haittasi sitä, että en päässyt pelaa sinne, mutta en. Jos valmentaja sanoo, että keskentää pelaa, niin kyllä menen sinne pelaa. Mitkä on vielä seuran tavoitteet ensi kaudelle? Että onko niitä asetettu, kun Tepsi jatkaa Ylösalas seilaamista ja Hakalin viimeinen säilyjen paikalla? Niin. Mitäs me halutaan ensi kaudella tehdä? No ei tästä vielä ole asetettu tavoitteet, kun joukkueen rakentaminenkin on niin alkutekijöissä, että kyllä ne rakentuu sitten tässä matkan varrella. Että. Haluaisitko vähän täsmentää vielä tavoiteltua budjettia, että Pasadissa puhuttiin kokonaisbudjetista, mikä oli 1,3 miljoonaa, mutta entäs sitten tämä pelaajabudjetti, mikä on vähän kuvaavampi, mitä haetaan? Tietysti kokonaisbudjetti kuvaa aika hyvin myös sitä, että nyt on kuitenkin nousu sitten. Ja se on tosiaan nyt sitten se, mitä tuohon liigalisenssipapereihin asetettiin ja varmaan tarkentuu vielä tässä matkan aikana. Pelaabudjetti tuossa täsmentyy myös. Vielä tarkkoja lukuun tulee lähteä heittelemään, koska se varmaan tässä vielä muuttuu matkan varmaan. Onko muuten tarkoitus kokonaan nyt joukkue ennen vuodenvaihetta kasaa loppuun vai että koronakotus tosiaan mahdollistaa, että keväällä voi olla vielä kovia pelimiehiä Euroopassa saatavilla nieltääkö sinne? No, niin kuin sanoin, ei tässä mikään kiire ei ole. Katsotaan nämä omat, ketkä haluaa tuosta viime kauden rungosta jatkaa ja sitten sopivia paluumuuttajia. Esimerkiksi mennään ulkolaisilla nyt ei ole mikään hengenhätä. Tietysti sopivat ja hyviä löytyy. Niin sitten mahdollista, mutta sekin on aina säästöä sitten, että talvi on pitkä ja Suomen Cupin ottelut alkaa helmikuun puolella ja pelit sitten vasta huhtikuussa, kyllä tässä ammattimies ehtii kuntoon parissa kuukaudessakin jo ryhmään mukaan. Niin, nähtiinhän tälläkin kaudella, että elokuussa saatiin täyteporukkaa muun muassa Mika ja Kumbaro ja varsin kovissa rooleissa viti loppukauden. Niin, että nyt onnistuttiin yksi aikaisempiin. Syksyn hankinnat on ollut vähän niin kuin menty alakanttiin, mutta että nyt onnistuttiin siinä ja se oli hyvä muistutus siitä, että se pystyy menee joukkueen kanssa eteenpäin ja sitten se kanto hedelmää sitten siellä loppusyksystä. Mikä sä teidän linkki sinne Espanjaan? No ei sinne mitään ihmeellistä linkkiä, tietysti siellä on yksi tai agentti, useampikin agentti, jota kautta sinne pelaajia on tullut ja se on tietysti katsottu ihan hyväksi Espanjalla luonteenlaatu ja ainakin nämä kaverit, ketä nyt täällä on ollut, niin on ollut ammattimiehiä ja johtajia ja helppoja niin sanotusti ihmisenä ja tuossa on seuraajalle myös. Otetaan Matti Akselle vielä tällainen vähän pidempi tähtäin kysymys, että mitkä on sun tavoitteet pelaajana ja peliuralta, että vielä kuitenkin nuori varsa ja pelivuosi ja kymmenkunta edessä, niin minkälaisia tavoitteita pelät vielä itselläsi? Se tavoitteet on mennä eteenpäin jalkapalloon, siis joka päivä ja se on joka treeni kerrallaan ja joka peli kerrallaan. Eli haluttu mennä eteenpäin, että onko se sitten
mennä Suomessa eteenpäin vai onko se lähteä ulkomaille, niin se näkee mitä ei ole tuossa. Mutta haluan mennä niin kuin eteenpäin edelleen. Että ihan usein edellä tässä mennään niin sanotusti. Eteenpäin menoa. Eipä siinä, oliko vielä herran toimittajalla mielessä jotain? No ei mitään erityistä. Kiitos vaan. Kiitos kaikille ja kiitos Matias ja ei muuta kuin duunia sukille. Just näin. Kiitos.